Oon saanut leikkisän lempinimen vauvakuiskaaja, koska saan vauvat rauhoittumaan ja mulla on vuosien kokemus vastasyntyneiden valokuvaamisesta. Tää on mun unelmien työ. Usein me tavataan ekan kerran jo ennen vauvan syntymää. Saattaa olla, että odottajaa jännittää, joten pyrin luomaan kuvaustilanteeseen mahdollisimman rennon tunnelman. Ohjaan ja opastan koko ajan, mitään ei siis tarvitse osata etukäteen. Jälkikäteen valokuvista ihastellaan odottajan upeaa hehkua. Se on ihana muisto raskausajasta. Kun saavutte studiolleni seuraavan kerran, on vauvakuvauksen aika. Kuvauksessa edetään aina vauvan tahdissa, rauhallisesti ja kiireettömästi. Tärkeintä on luoda vauvalle turvallinen olo ja koko perheelle mukava kuvaushetki. Mun studiolta löytyy kaikki tarvittavat rekvisiitat, kaikki on valmiina teitä varten. Vuosien varrella me tavataan lasten kasvaessa. Kuvaukset etenevät aina leikin kautta ja tilanteet vaihtuvat nopeasti, jotta lapset eivät ehdi kyllästyä. Ihanin palaute on, kun lapset kysyvät heti kuvauksen jälkeen, että milloin voidaan tulla uudestaan. Tulevaisuudessa, kun lapsuuden hetket ovat muisto vain, nämä kuvat tarjoavat palan menneestä. Valokuvaajana en tallenna vain kasvoja, vaan koko perheen yhteisiä hetkiä ja sidettä, joka kestää ikuisesti.